olen miettinyt, että kun nämä sodassa olleet miehet kertovat, että he unissa näkevät vielä niitä taisteluja, niin kyllä se on kuulkaa näin, että urheilijakin, joka on pitkään matkassa, niin kyllä se niin tärkeä asia ilmeisesti on, että kyllä mullakin on, että monesti unissa näen unia kilpailemisesta ja se on merkillistä, että siellä on ne entiset kilpakaverit matkassa ja monta kertaa sitten herään aamulla ja sanon Raakkelille, että voiko väsyttää, että kun viime yönä piti hiihtää 30 kilometriä. Nykyaikana ihmiset puhuvat köyhyydestä, niin ei voi sitä verratakaan sitä, mitä oli täällä Lankojärvellä silloin ennen sotaa ja vielä sen jälkeenkin pitkään. Muistan, kun me olimme äitin kanssa käymässä illalla tuolla Lankojärven kaupalla veneellä ja souvimme sieltä. Äiti souti ja mie istuin siellä veneen pohjalla, niin äiti sanoi, että nyt on tullut sota, että se oli semmoinen ilta, että oli aivan tyvejärvi ja koirat ulvo tuolla järven rannalla ja sanottiin, että nyt on sota ja meidän on lähdettävä pois täältä evakkoon. Kyllä se lapsuus on ollut minun kohdalla aika niin kuin kovaa.